No huomenta vaan, siellä tulee nyt ykkösen sää. Selkeä lämpötila käväisi paikoin jopa pakkasen puolella. Nyt lämpötila on kuitenkin koonnut lähelle 5 astetta. Hyvin yleisesti lämpötila on tällä hetkellä 10 ja 15 asteen välillä. Päivällä tosiaan Lappiin saapuu lounasta uusiammassa sateita. Iltapäivällä ne painottuvat Keski-Lappiin. Muualla maassa säässä ei kovin suuria muutoksia tapahdu. Lämpötila kohoaa ylimmillään 20 asteen yläpuolelle. Lämpimintä lienee länsirannikolla. Maan etelä- ja keskiössä pilvisyys on päivälläkin melko vaihtelevaa, mutta yleisesti ottaen on aurinkoisen oloista. Pohjoisessa on sen sijaan monin paikoin päivälläkin hyvin pilvistä ja lämpötila jää suuressa osassa Lappia 15 asteen alapuolelle. Illalla sateita yltäneen myös Pohjois-Lappiin, sateet liikkuvat kohti koillista. Etelämpärän säässä ei illan tunnelta varo suuria muutoksia, ehkä pilvipetet rakoilee hieman yleisemmin. Huomenna lännestä lähestyy Suomea säärintama. Siihen liittyviä sadekuureja tulee iltapäivällä maan länsiosassa. Korkea paine vaikuttaa vielä itäisen Suomen säähän siten, että sää on poutaista, osittain aurinkoista. Pohjoisessa sää on tätä päivää aurinkoisempi ja lämpötilatkin kohdalla huomenna Lapissa suurelta osin 15 asteen yläpuolella. Lännessä sää sen sijaan hieman viilenee tuulisen sään ja pilvisen sään johdosta. Ja tuulesta onkin varoituksia lähes kaikilla merialueilla. Semmoiset oli maanantai säätiedotukset ja tässä sitten ollaan jo herätty taas uuteen viikkoon ja aamukahvilla ja tämmöistä päivää, että en tiedä sitten, ei siellä varmaan sada, mutta aurinkokaan ei paista oikein, että eikä siellä näin aamusta ole edes. Kello on 7.40, niin ei siellä varmaan hirveitä lämmintä oo. Miten sisälämpötila sitten sanoo? Sisällä on aika hyvät lämmöt sitten, 24. Joo, avataas toikin, niin tulee vähän viileämpää ilmaa sitten. Joo. Tässä alkaa maanantaipäivä sitten käynnistyä ja tällaista aamua tässä ja mä jatkan aamukahvia tässä ja on tossa netissä ja tällaista. Ei tässä oikeastaan mitään muuta kuin hyvää alkavaa viikkoa kaikille tubettajille tasapuolisesti näihin tunnelmiin täältä taas tähän.